We need to find Ahti. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Guess I'm about to find out. Thank you.
Sealed's gotten in here too. All right. Let's get clean, shall we say? Couple of guns. Yöstä alkaen lounaistuulta 3-8, ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuli hyvä tuulta 5-12, ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Selkämeren eteläosa 60 metriä sekunnissa, vielä tuuli väliaikaisesti tyyntyy. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnataan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Hyvä näkymä. Sää rannikkoasemilla tänään kello 16 astetta. Kyyntä, kutuohtoja, näkyvyys, yli 20. 15, selkeää, yli 20. Helsinki, Katajaluoto, 18, Etelä-Kautta 4, yli 20. Bogasää, 17, Kaakku, 3, melkein selkeää, yli 20. Russarö 18, tyyntä, pilvistä, yli 20. Ristman 16, etelä 5, puolipilvistä, yli 20. Muuttö 18. Aatto 4, selkeää, yli 20. Sandöö 20, tyyntä, yli
There's something up ahead. Do you see it? Samba på svenska! Hei, Kör! Vår fin holidays holy. Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bart, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.